Joo. Tästähän se lähti. Tässä on tämä elokuvatyökalu. Ja täältä täällä on aloitus jos tähän nyt laitetaan, aloitetaanpas täältä lisää videoita ja valokuvia. Niin otetaanpas täältä sitten nämä kuvat, tehdään sitten tästä video. Joo, elokuvatyökalu valmistelee tiedostoja. Sen voi kuitata tästä pois. Näin. Ja sitten täältä voidaan sitten laitetaan tänne näitä eräänlaisia tehosteita. Joo. Ja sitten tähän voi tietysti laittaa aloitukseni otsikon ja täältä taustaväri. Joo. Muista, että muutetaan tekstiä vähän se fonttia. Font. Capriola. Se on toi vähän liian iso, pannaan 36 ja sitten vino siihen, niin mikähän pannaan aluksi. Lammella. Ja tänne voi sitten täältä ottaa jonkun sitten tämmöisen näin. Ja siihen laitetaan tämä yksi tehoste ja täältä vähän tätä hommaa ja kaksi sitten. Tämä näyttää olevan 2 minuuttia 10 sekuntia pituus tälle. Joo. Ja täältä sitten näitä tehosteita vaan sitten ja joo. Tämmöstä. Tää on yksinkertainen ohjelma, mutta se 2015 Microsoft lopetti sen tukemisen. Se on ihme kyllä toiminut, kun mä silloin pistin useammallekin muistitikulle jemmaan tämän, niin sen ei pitäisi enää toimia, mutta kyllä se vaan toimii. Tämä on tämmöinen yksinkertainen ja selkeä tämmöiselle puupäälle. Joo. Näitähän vastaavalaisia on sitten, mutta tämmöinen on kahtelu, niin ne on aivan älyttömiä. Turhaa soopaa laitettu sinne Kato, tässä on
Tässä on videon pätkäkin näköjään päin, että pääsit tänne näin. Otetaan se pois siitä. Joo. Että tällä lailla vaan. Täältä voi pistää kanssa näin ja tuota. Näitä videosiirtymiä, vai miksikä niitä sanotaan. Joo. Tämmönen juttu, joo. Tämä on tota joo ihan kohtalaisen jees juttu. Oi voi. Semmosia metsälampia, joo. Joo. Tähän sitten lopputekstit ja tuota täältä sitten väri. Täältä vähän tuota, muutetaan tuota fonttia. Minä olen tähän Capriolaan tykästynyt. Täältä sitten pistetään tuo vähän fontin kokoa. Näin. Joo, tähän pistetään sitten kuvat. Kuvat. Olli Oksa. Ja tuota noin, missä sitä on? Me täytyy täältä kahtoa. Piste. 20.10. noin ja 2020. Joo. Kooste. Laitetaan nyt tähän muotoon se näin. Joo. 23.7. 2021. Ja tähän sitten joku musiikki. Joo. Tälle näin. Täältä sitten voi aikaa muuttaa. Ja tuolta sitten.
Joo. Tähän voi sitten ottaa täältä tuon tämmöisen jutun tähän. Katsotaanpas tuolla sitten. Pistetäänpäs täältä sitten vielä tuohon semmonen tuommoinen juttu. Katsotaanpas nyt miltä se näyttää. Joo. Pistetäänpäs tämä sitten. Joo. Että tämmöinen. Tämmöinen, niin täältähän näitä löytyy. Ja täältä sitten vaan tallenna. Joo. Pistetään siihen erotin merkki, niin eikö siellä täällä ollut toinen elokuva. Tallennetaan elokuvaa. Joo. Kuten näette, niin aika yksinkertainen ohjelma. Yksinkertaiselle ihmiselle, kuten minä. Joo. Täältähän löytyy sitten vaikka mitä näitä elokuva-automaatin teemat kaikki. Ja täältä sen voi laittaa Facebookiin ja sitten YouTubeen ja mitä nämä on nämä jutut, mutta tämmönen. Noin. Sitten tässä voi jää esikatselussa katsoa tämän, kun se herää henkiin. Joo. Että pistetäänpäs tämä, miltä se näyttää tuolla sitten tuolla ruudulla. Kamerasta kun se otetaan, puretaan tänne, niin siihen pitäisi kuulua sitten minun ääni, selostus. Minä en ole oikein hyvä näissä selostusjutuissa. Mutta tämmöinen homma se on, että se toimii tämä. Tähän saa sitten lisättyä sen musiikkiraidan tuohon. Joo. Katsotaanpas nyt, että sitten miten tämä onnistuu. Tämä nyt minä purasin tuonne kamerasta, niin siihen kopioon sitten voi laittaa noin musiikinkin, jos haluaa. Joo. Että tämmöistä tänä iltana, joo.
Kyllä. No niin. Tässä se nyt sitten on.